No niin, mulla on ollut tää bikeri nyt muutaman viikon, kohta tulee kuukausi täyteen ja mä oon polkenut tähän mennessä noin 500 kilsaa ja 15 tuntia. Eli jonkin verran alkaa olla kokemusta nyt tästä vehkeestä. Ja sanottakoon alkuun, että mä olin ihan aloittelija pyöräilyssä, kun mä tähän lähdin, eli mulla ei ole mitään tämmöistä roadbike-kokemusta. Ja varmasti syy, minkä takia mä lähdin just tätä bikeriä ostamaan, niin oli tää Concept 2, tämmönen ilmapyöräsysteemi. Et mä oon soutanut paljon ja nimenomaan näillä Concept 2 laitteilla. Joten se oli se iso syy, minkä takia tää oli ykkösvaihtoehto itselle. Ja sitten myös se, että olin salilla kokeillut aiemmin niitä sellaisia magneettivastuksellisia kuntopyöriä ja niin mulle on ikin tuntunut hyvältä. Siinä on vähän se fiilis, niissä on yleensä se juttu niissä magneettivastuksellisissa, että noi polkimet jatkaa pyörimistä silloin kun sä lopetat tavallaan tuon voiman tuottamisen noihin polkimiin. Eli sä et pysty pitämään semmosia breikkejä. Tässähän pystyy tässä bikerissä ne polkee takaperin ihan samalla tavalla kuin oikeassakin fillarissa, joten tää ehkä vähän sitten tuntuu kivemmalta. Ja mä sanoisin, että tuntuu vähän tutummalta sellaisille ihmisille, ketkä on jotain roadbike-tyyppistä pyöräilyä jo tehnyt. Mut mä ymmärrän, että sellaiset ihmiset, ketkä sitä on tehnyt, niin varmasti käyttää jotain trainerista omalla fillarilla, eikä lähde tämmöiseen. Mutta mä luulen, että se tavallaan asiakassegmentti, mihin mä itsekin kuulun, on tällainen niin kuin kuntoilija, joka on, no mun oma menneisyys on pitkälti voimalajeissa ja sitten tuommoisessa bodailuhommassa. Ja nyt kun se on vanhempana jäänyt vähän vähemmälle, niin sen jälkeen siirtynyt sitten vähän ottaa tuota kardiokuntoa ylöspäin. Ja aluksi oli itse se soutu. Sen jälkeen se oli sitten vähän juoksu ja juoksen mä edelleen, mutta mä ajattelin, että mä otan tämän kuntopyörän sen takia, että tässä on ihan pirun helppo tehdä vähän semmoista matala-intensiivisempää kardiotreeniä. Millä termillä siitä nyt ikin puhutaanko nykyään, että se on 2 tai whatever, niin se on tämmöisellä vehkeillä kyllä ihan super helppoa verrattuna juoksuun. Ainakin jos on vähän painavampi tyyppi niin kuin itse. Tällä hetkellä painoa joku 95 kiloa, joka on itse asiassa tästä tippunut aika hyvin, että silloin kun mä otin tämän pyörän, niin yli 100 kiloa oli kyllä painoa sillä, että on tässä jonkin verran nyt saanut jo semmoista ylimääräistä pois, että se huomaa, että kun on vähän ottanut enemmän kuin Zone 2, niin se on kyllä nostanut kaloritarvetta aika huomattavasti ja vähän sitä paino pudonnut sen myötä, mutta nyt on vähän stabilisoitu sitten. Mut joo, mä otan nyt täältä ja juoksua sit sekaisin ja tää on siitä hyvä, että tää pystyy vääntää oikeastaan ihan aina säästä huolimatta, mielentilasta huolimatta. Tulee vaan tähän, mulle on tossa parvekkeelta, että tää on ihan kiva niinku miljöö vielä tähän, mutta mulla ei ole ikinä ollut semmoista päivää, että mä en niinku jaksais tulla tähän. Tää on kyllä aina aika helppo tulla tähän näin. Toisin kuin se, että vedät lenkkarit jalkaan ja lähdet juokseen, niin siihen on aina vähän enemmän limittiä. Mutta tässä on lisäksi myös se, että pystyy tietysti katsoa vaikka jotain sarjaa tai jotain mediaa tuossa saamaan se dopamiinihitin sitten tuossa samalla kun pyöräilee, niin se on oikeastaan ehkä se kaikista niinku isoin juttu, mikä pitää sen sitten mielekkään sellaisenkin päivin, kun ei niinku jaksaisi yhtään kuntoilla. Sitten meitsi ottaa paljon palavereita myös, että jos on jotain palavereita, missä ei tarvitse tietokonetta, niin otan sitten ne tässä kanssa ja siihen on ollut kyllä tosi hyvä. Mut joo, ehkä mä puhun vähän enemmän tästä laitteesta kuin itsestä, niin mä katsoin, että SuomiTubessa ei ole niin hirveästi tähän laitteeseen liittyviä videoita tai ei oikeastaan ollenkaan. Tietysti englanninkielisiä löytyy, että varmasti tähän videoon tulee about samat jutut kuin niihinkin, mutta mä ajattelin, että mä itse silloin olisi ollut ehkä niinku jostain syystä olisi ollut kiva katsoa joku niinku suomenkielisen videon tästä näin ennen kuin mä lähdin tätä ostopäätöstä tekemään, niin mä tuotan nyt itse sit sen. Mä oon se muutos, minkä mä haluan nähdä nyt maailmassa, niin tehdään tällä nopeasti. Mut joo, tää on tuttu tää ilmavastussysteemi kaikille sellaisille, ketkä on näitä Concept 2 laitteita ennen nähnyt. Ja varmasti suurin osa tämän videonkin katsojista tulee olemaan sellaisia ihmisiä, ketkä on jo valmiiksi tuttuja tämän systeemin kanssa. Ja jos yhtään tykkää tosta tavallaan fiiliksestä, mikä tosta tulee tosta ilmapyörästä, niin kyllä mä luulen, että tää on silloin melkein se ykkösvaihtoehto, että eihän tälle ole varsinaisesti haastajia. Jotain niitä semmosia assault bike-tyyppisiä, missä on noin kammet mukana, niin niitä on tietysti semmosia ilmavastuksellisia, mutta se on sitten ihan täysin eri juttu kuin tää.
tämmösiä ei taida olla tämmösiä haasteita ihan hirveästi. Olisiko niitä yksi tuote kanssa markkinoilla? Tämmöinen, en tiedä saaks niitä edes Euroopassa. Mut joo, toi on tosi kiva ja se pitää, jos joku funtsii, että millainen ääni siitä lähtee, niin se on semmoinen samanlainen vaimehurina kuin noissa muissakin Concept 2 laitteissa, että ei se oikeastaan häiritse yhtään. Se on vielä tässä ehkä vähän helpompi siinä mielessä, että sä pyörässä laitat jatkuvasti painetta koko ajan tuohon polkimiin, niin se on niinku oikeasti semmoinen tasainen hurina, kun taas esimerkiksi soutulaitteessa se on vähän semmoinen, niinku, että se nousee ja laskee, nousee ja laskee. Se voi olla toiselle ihmiselle semmoinen oskilloiva tavallaan ääni on ehkä pikkusen niinku ärsyttävämpi kuin tässä, mutta tää on aika jees. Mä voin tossa ihan sekunnin, niin mä voin polkea sillä, että saatte vähän fiilistä siitä. Mä voin polkea semmosen niinku peruskuntovauhin tohon ja sit sellaisen tavallaan, että mä otan vähän vatteja. Niin katsotaan millainen fiilis siitä tulee. Eli jos tää olisi mulla semmonen about normi niinku peruskuntovauhti, 150 wattia nyt itse tällä hetkellä. En oo missään huippukunnassa, mitä tähän tulee tähän pyöräilyyn, mutta jotain tällä. Ja tommonen just tosiaan mä sanoisin, että väittäisin, että aika vaimea hurina. Ja mä poljen nyt tolleen 80 plus vähän RPM. Jos se vetä sillä lailla, että se on itse just ihan aloitteet polkis. Tää vähän hitaammalta RPM. Tommoinen jotain touhua. Itse ääni vähän muuttuu erilaisesti. Siitä tulee vähän vaatteet tähän laitteeseen. Nyt on 300. Tietysti se muuttuu se äänen voimakkuutta olemassa. Ei toi niinku tavallaan häiritse. Tavoin tässä. Et ihan jees. Mut joo. Tollanen ääni siitä tulee sitten polkea. Ja oikein mukava mun mielestä niinku toi tuntuma, mikä tosta tulee. Et sitä samaa ei oikein pysty just emuloimaan noilla magneettivastuksellisilla pyörillä. Tietysti sit, jos sulla on oma fillari kiinni treenerissä, niin se ottaa tietysti rataspakasti ihan samalla tavalla sen sitten, että sä pystyt pysyä paikallaan, pitää semmosia mikrotaukoja tai lopettaa kokonaan polkemisen ilman, että siitä tulee mitään ongelmaa. Mut joo, sit jos käydään läpi nää tosi vähän enemmän, niin tanko pystyy vaihtaa ihan mihin vaan haluaa. Nää kaikki semmosia nää liitännät, että tähän saa niinku tavallaan perusfillariosia tosi helposti. Sama homma satulas. Mä itse asiassa ostin uuden satulan tähän silloin lähes heti sen jälkeen, kun mä olin hankkinut tän ihan sillä syyllä, että tää tuntuu vähän siltä, että tää ei lievitä ihan tarpeeksi tää satula tosta keskeltä tavallaan sille, onko se sit lanti, on se keskimmäinen luu, mikä vähän sit tulee niinku ulospäin silloin kun nojaa eteenpäin. Niin musta vähän tuntui siltä, että se tuntuu epämukavammalta kuin mitä mä toivoisin, mutta sit itse asiassa niin mä vaan vaihoin tätä satulan kulmaa ihan pikkusen alaspäin ja otin sitä vähän taaksepäin, niin se fiksasi täysin ton ongelman. Eli se voi olla, että no, todennäköisestikin joutuu vähän säätää tuota satulaa aluksi. Eli jos myös satulan korkeutta, niin voi olla, että joutuu säätää sen mukaan, että mitkä on omat sit kehon välitykset. Mutta se nyt on ihan perusjuttu, mitä tulee pyöräilyyn. Ei siinä mitään ongelmaa. Muuten nämä säädöt on ihan perus, mitä löytyy, eli satula pystyy nostaa ja laskee tosi niin kuin sujuvasti ja aika pienissä portaissa, mikä on niin kuin tosi jees. Ja siihen ei tarvii edes mitään niin kuin löysällä, mitään ruuveja tai muuta, että se nousee tolleen. Ja sitten on tommonen pikku tommonen klipsi, mikä vaan sit pitää tuossa asennossa, niin sitä pystyy sitten vapauttamaan laskee. Mut joo, sitten myös tollaiset mitta-asteikot tuolla, eli mä oon nyt 190 pitkä mies, mä pidän 16 lovea. Tietysti riippuu, vaikka olisi mun mittainen, niin riippuu ihan tosi paljon siitä, miten noi kehon välitykset on. Sama juttu tuossa tangossa pystyy nostaa laskee ihan miten haluaa. Ja säätelyvaraa löytyy, mun vaimo on itse asiassa 155 ehkä pitkä ja hänelle näistä löytyy siinä mielessä säätövaraa, että hänellä on melkeinpä alimmassa asennossa molemmat. Ja sit jos alkaisi olla ehkä sanotaan alle 150 tai varmaan yli 205 tai jotain, niin sit voi olla, että alkaa tulee ongelmia noiden kanssa, mutta se on ihan vaan mun niinku mutufiilis. Mihin nää niinku riittää suunnilleen.
tangossa on tommoset kiristysruuvit, et se ei sit varmaan hölsky niin paljon, mikä on ihan hyvä. Ja tankoa pystyy myös siirtämään tälleen tai tämmöisessä syvyyssuunnassa, mikä on tosi jees. Sitten tässä on tällainen klipsi, mihin saa sitten jotain laitteita. Mulla on nyt se semmosessa asennossa, että sen saa ton luurin tohon, mutta sen pystyy nostamaan aina tonne asti. Ja sitten mulla on myös semmonen 13-tuumainen tabletti, mitä mä tossa välillä pidän. Siinä pystyy ottaa sitten näitä tämmösiä virtuaalipyöräily, Swifti esimerkiksi lenkkejä, tai sitten mihin itse käytän aika paljon, niin on just joku niin kuin leffojen katteleminen tai tällainen, jos haluatte niin oikeasti vähän pidempää peruskuntolenkkiä, niin sitten on hyvä, jos siinä on jotain semmoista viihdettä, pysyy vähän sitten mielenkiintoa. Riippuu tietysti ihmisestä, voi olla, että toiset ihmiset kokee PK-treeni ihan sellaisen, että ei vaadi minkäännäköistä vetää ihan raakana mielellään, mutta itse en kuulu ihan siihen porukkaan, että mulla alkaa tunnissa tulla semmoinen raja vastaan, että alkaa tulla aika tylsä. Noista polkimista mä voisin vielä sanoa sen, että mä nyt oon vaihtanut noin tommosia SPD-polkimia. Mä oon jonkin verran maastopyöräillyt niin kuin vuosia sitten, niin mä halusin sen takia tämmöset. Nää tuntuu niin kuin tutulta, mutta ne mä ehkä tosiaan mä suosittelisin vaihtaa. Ja semmoiset ihmiset, joilla on pyöräilystä jotain kokemusta, niin se on heille tavallaan itsestään selvää, että kannattaa vaihtaa noin polkimet. Mutta joo, se on ehkä sitten tämmöisessä kuntopyöräilyssä, niin varsinkin mä vaihtaisin sen takia, että siinä ei tule tavallaan niin mitään semmoisia konsideraatioita, mitä tulee tuossa maastopyöräilyssä. Siinä on fiiliksessä on eroa paljon siinä, että miten niin kuin, tavallaan nopeasti haluat päästä pyörän sellaista pois ja tälleen. Siinä välttämättä se niin kuin, voiman tuottaminen polkimiin tai tehon tuottaminen polkimiin ei ole välttämättä se niin kuin, ihan ykkösjuttu. Mutta tässä vähän on, niin ehkä sen takia mä vaihtaisin noin polkimet niin kuin mielellään saman tien tämmöisiin lukkopolkimiin. Ja hankkisit siihen sopivat kengät myös. Varmaan niin kuin melkein jo samassa ostoksessa kuin mitä tekee tätä pyörää, jos siihen päätyy. Mä itse lykkäsin jonkin verran ja mulla oli alkuun tässä. No, nää on ensinnäkin nämä mustat, niin nää on ihan noi vakiopolkimet, mitkä tuossa tuli mukana. Ja oli muuten ihan pirun kireellä kiinni tuossa pyörässä, että niitä joutui jonkin verran niin kuin junttaamaan. Et meitä oli 2 ihmistä siinä ja niin kuin laitoin kaiken voiman, mitä musta löytyy tuohon. Ja vähän tuntui siltä, että hajoaks toi koko paska siinä, mutta kyllä se sitten lähti irti. Voi olla tosiaan, että ne vois tehtaalla katsoa, että tänne nyt ei mitään liimaa ainakaan laiteta, että laitetaan vähän enemmän jotain rasvaa sitten tonne kierteisiin. Joka tapauksessa nämä oli ne vakiopolkimet ja sitten nämä klipsut tämmöiset ja hihnat, mitkä tässä on, niin nämä ei tullut vakiona. Eli mä ostin nämä sitten lähes saman tien perään. Ja ajattelin, että no, nämä varmasti riittää tämmöiseen kuntopyörään, että en mä nyt ehkä niinku lukkopolkimia tuohon tarvii. Mutta olin väärässä, eli kannattaa ilman muuta sit ottaa suoraan lukkopolkimet, se on ihan kuin yö ja päivä se ero. Nämä joutuu ensinnäkin laittaa ihan pirun tiukalle, jos haluaa, että se pysyy millään tavalla siinä. Ja silti se ei ole niinku läheskään sama se fiilis, että sulla pystyy jalka sit vähän liikkuu sivusuunnassa. No, joissain lukkopolkimissa pystyy myös, mutta se on sitten toinen aihe. Mutta joka tapauksessa, että saat lukkopolkimilta paljon semmoisen niinku yhdistetymmän fiiliksen tuohon pyörään sitten. Ja just esimerkiksi PK-treenistä, no PK-treenissä mä en tiedä onko siinä niin paljon eroa, mutta sitten kun ottaa jotain tommosia intervalleja esimerkiksi, niin varsinkin aloitteleva pyöräilijä niin ihan varmasti toimii etureidet ihan valtavana pullonkaulana siinä. Sitten kun saa vähän sitä vetoa myös mukaan tuohon polkimen pyöräytykseen, niin siinä jeesaa kyllä se ottaa aika paljon etureisiltä sit pois sitä lastia ja pystyy tekemään paljon pidempiä sessioita, paljon intensiivisempia. Saa vähän sykettä nousee enemmän kuin siinä kehossa tavallaan nämä maitohapporajat sit nousee siinä, että se ei jää saman tien kiinni siitä etureiden kunnosta. Mut joo, ei mulla tohon nyt paljon muuta sanottavaa oo. Kasaaminen tässä on jo ihan tosi jees. Mulla meni tässä varmaan puoli tuntia tai jotain. Mä silloin oli kaunis kesäpäivä, niin mä levitin vaan nurmikolle kaikki osat ja kasasin ne siinä. Ja se oli just tosiaan puolisen tuntia. Ainoa juttu, mikä siinä tuli siinä kasauksessa, oli se, että näistä toinen on näistä polkimen kammista kiinni jo valmiiksi. Ja sitten toinen, niin ei ole kiinni. Eli tuo vasemmanpuolinen on kiinni, oikeanpuolimmainen ei ole kiinni. Joku tämmönen pakettilogistiikka, tekninen juttu. Mut sit kun laittoi oikeanpuolimmaista kiinni kampea, niin se jäi itselle ilmeisesti pikkusen löysälle. No, en tiedä jääkö se varsinaisesti löysälle, koska mä laitoin sen kyllä pirun tiukalle. Mä tiedän, että noiden tarvii olla aika tiukalla. Mut siinä on sellainen juttu, että kun siinä on 2 ruuvia, niin jos ne kiristää vähän jotenkin väärässä järjestyksessä, niin se voi olla, että siihen jää sellainen pikku klappi joka tapauksessa. Niin se joutui sitten ottaa uusiksi kokonaan. Mä huomasin, että siinä on semmoinen niinku klappi selkeästi, että ylhäältä kun lähtee polkaiset oikeat poljit, niin se antaa ihan pikkusen periksi siinä. Ja mä luin netistä, että se on aika semmoinen niinku tyypillinen vika. Oli jossain foorumeilla oli kans käyty sitä samaa juttua läpi.
Ja siellä oli ensimmäinen ohje oli se, että ota yhteyttä Concept 2 tai et laita niin palauta pyörä suoraan. Mutta onneksi se lähtenyt itse sitä tekemään, otin vaan se irti tuon ja laitettiin se Fajan kanssa sitten nuo ruuvit vähän niin kuin paremmin kiinni. Et se oli sitten sillä että ne on kiristetty tavallaan niin kuin molemmat samanaikaisesti, niin se hävisi sitten siihen se klappi. Eli se vaan pääsi liikkuu tuo kampi sitten ihan niin kuin pikkusen suuntaan ja toiseen. Se oli ainoa juttu mikä tuossa tuli. Sen jälkeen se oli vaan sit kovaa ajoa, että ei siinä sen ihmeempi. Painoa tällä pyörällä joku 30 jotain kiloa, 35 kiloa ehkä. Että tää on vielä ihan sellainen, että mä nyt pystyn tän tästä nostaa ihan tälleen. Ja se meinaa sitten, että sitä pystyy kuljettaa esimerkiksi olohuoneeseen ja sitten tänne parvekkeelle ihan mitä haluaa. Niin siinä mielessä kans huomattava etu noihin johonkin tommosiin vähän painavampiin, tämmösiin johonkin Peloton bike-tyyppisiin pyöriä, mistä varmasti painoa tulee jo 50-60 kiloa heti melkein niin kuin pakosti siitä magneettivastuksesta. Ja onks niissä semmoinen väkipyörä kanssa, mikä pitää vähän lisää sitä painoa. Joo, ei mun tohon muut hirveästi sanottavaa. Mä en viitit näyttöä käydä ehkä läpi niin hirveästi, koska mä luulen just tosiaan, että suuri osa tämän videon katsojista niin on jo valmiiksi käyttänyt näitä Concept 2 vehkeitä jossain salilta tai missikin. Ja tosta näytöstä löytyy kaikki samat jutut, mitä näistä Ski-Ergistä ja Row-Ergistä myös. Ja semmosille katsojille, ketkä nyt ei ole koskaan tämmöistä vehjettä ennen nähnyt, niin tämmöistä Concept 2, niin toi on tosi hyvä toi systeemi. Et siihen pystyy yhdistelemään semmoinen ANT-järjestelmä tai ANT, miksi sitä sanoisi, tämmöinen yhdistysproseduuri, mikä oli varmaan niin kuin ennen Bluetoothia olemassa. Et sitä pystyy käyttämään ja sitten Bluetooth tietysti myös. Eli siihen saa itse asiassa, olisiko Bluetoothin kautta sillä, että saa niinku 1 tai 2 just laitetta samaan aikaan, ja Antin kautta saa myös niinku 1. Sitten siihen voi käyttää erilaisia strategioita, että voi laittaa just jonkun tehomittarin sen yhden portin kautta ja sitten laittaa sykemittarin toisen portin kautta ja jotain tällaista, tai sitten laittaa tabletin esimerkiksi siihen Bluetoothiin tai jotain tällaista. Puhelin mulla on siinä tyypillisesti, siellä on tuo ERC Data-sovellus, mistä pystyy sitten vähän säätää just kaikkia noita treenejä helpommin kuin tosta näytöstä ja kaikkea tällaista. Kerää sitten hirveästi statseja siitä, niin se on aika sellainen tyypillinen, mitä ihmiset käyttää tässä näissä Concept 2 vehkeissä. Siinä on myös semmoinen hauska juttu, että se on tämmöinen workout of the day tyyppinen juttu ja siitä tulee niinku semmoiset leaderboardit. Sitten tulee päivittäin, niin se on aika kiva. Siinä on, jos haluaa vähän lisää motivaatiota treenaan sen, niin siinä pystyy lähteä sitten vähän kisailemaan ja katsoo kun ne 40-50-vuotiaat aussi, britti miehet vetää siellä, laittaa sut ihan naurualaseksi, niin pääsee kattoo sit sitä. Mut joo, lopetellaan tää video tähän, ei tässä nyt hirveästi enempää sanottavaa. Et jos tulee kysymyksiä, niin laittakaa kommentteihin, voi vastailla niihin mielelläni, kun on vähän tullut jo enemmän kokemusta tästä vehkeestä. Moro!